Moi! Viimeisiä lomapäiviä mennään ja siksi mäkin olen vielä täällä kotikonnullani Lassilan kesäparatiisissa. Tällä viikolla valtiovarainministeriö sai budjettiesityksessä valmiiksi. Kyse on nimenomaan VM:n esityksestä. Uskon ja toivon, että esitys vielä paranee koko hallituksen budjettiriihessä. Mutta ongelma on se, että vaikka hallituksen tavoitteet on tosi hyviä, se, että julkinen talous olisi tasapainossa vuonna 2023 ja että työllisyysaste nousisi 75%, niin tavoitteet on hyviä, mutta hallituksen päätökset ja keinot, joilla niihin päästäisiin, eivät vakuuta, eivät lainkaan. Esimerkiksi tässä VM:n budjettiesityksessä esitetään 1 000 miljoonaa eli 1 miljardi euroa pysyviä uusia menoja, mutta niiden rahoitus on täysin tyhjän päällä. Kun rahoitus perustuisi työllisyyden parantumiseen ja kun hallitus ei ole tehnyt mitään työllisyyden parantamiseksi eikä esitellyt mitään todellisia keinoja työllisyyden parantamiseksi, niin tämä tulopuoli on ihan tyhjän päällä. Itse asiassa tähän saakka hallitus on lähinnä heikentänyt työllisyyden edellytyksiä esimerkiksi leikkaamalla kotitalousvähennystä ja nostamalla työttömyysturvaa. Kun näin on, niin tässä tapahtuu selvä käänne Petterin talouspolitiikkaan, eli kun edellisen hallituksen aikana joka vuosi otettiin vähemmän velkaa, uutta velkaa kuin edellisenä vuonna, niin nyt tämä suunta kääntyy. Eli hallitus esittää, että ensi vuonna otetaan enemmän velkaa valtiolle kuin mitä tänä vuonna on otettu. Ihan kolmanneksi mä sanon vielä sen, että kun työllisyys paranisi, niin totta kai meillä on mahdollisuuksia satsauksiin, mutta siinäkin pitäisi priorisoida. Se, mitä pannaan koulutukseen, mukaan lukien varhaiskasvatus, mitä pannaan tutkimukseen, tieteeseen, innovaatioihin, se on tietysti järkevää panostamista. Tästä budjetista piti muuten vielä se sanoa, että Lintilä sanoo, että mikäli työllisyys ei edisty toivotulla tavalla, niin silloin joudutaan näitä menoja pohtimaan uudelleen. Uskoo, ken haluaa, sallikaa mun nauraa. Ajatelkaa nyt, että pieneläkeläiselle on vappusatanen jo kutistettu esimerkiksi 20. Sitten se on saanut 20 korotuksen eläkkeeseensä. Niin pari vuoden päästäkö Rinteen hallitus tulee sanomaan sille, että hei, sori, tämä rahoitus piti perustua työllisyyden parantumiseen, mutta kun ei se ole parantunut, niin me otetaan sulta tämä korotus pois. Näin ei tule ikinä käymään, vaan velkaa otetaan vieläkin enemmän. Ihan toinen juttu. Nyt on keskusteltu paljon näistä avustajien määristä. Kyllä on aika outoa, että suunnilleen tuplasti on enemmän ministereillä avustajia kuin Sipilän hallituksen aikana. No Li Andersson, kun sitä arvosteltiin, kun sai 5 avustajaa, niin sanoi, että ei, kun 2 vaan on tarkoitettu ministeri Anderssonille, että 3 on tarkoitettu puolueen puheenjohtajille, että Ohisalolla ja kumppanilla on sama tilanne. No jos nämä avustajat, lisäavustajat onkin tarkoitettu puolueen puheenjohtajalle, niin silloinhan on kyse puoluetuesta, joka annetaan puolueelle, ei ministerille. Ja silloin pitää tietysti kysyä, että miten se voi olla, että kun puoluetukea korotetaan, niin se menee vaan hallituspuolueille, mutta ei oppositiopuolueille. Sitten Li Andersson keksi sanoa, että joo, että lainvalmistelun tasoakin tällä kohennetaan. Hei, kertokaa mulle ensimmäinenkin laki, jonka avustajat on kirjoittanut. Ja lopuksi vielä sanoi, että niiden virkamiehet uupuu, kun ei ole riittävästi ollut avustajia. Haha. Siis virkamiehet hän enemmän uupuu ja enemmän joutuu vastaamaan kaiken maailman selvityspyyntöihin ja tekemään kaiken maailman turhaakin työtä, kun niitä avustajia on enemmän ja avustajalla, jokaisella avustajalla on jotain pyydettävää ja esitettävää sille virkamiehelle. Tämä tällä kertaa. Moi!